Nyt kuitenkin tämä ottelu alkaa kotijoukkojen vinkkelistä heti erikoistilanteella. Matalana Gynes keskittää. Jusif lähtee loukkomaan! Ja hän laittaa heti verkon pinkeeksi. Ja Akatemia saa loistavan startin tähän matsiin. Peliminuutilla 2. 1-0 maali. Maalintekijänä Salimi Jusif. Ja kyllä tuo maali voidaan laskea erikoistilanne osumaksi. Gynes jälleen vähän sakkaa JJK:lla tämä pelin avaaminen. Gynesin sijoitusyritys kimmokkeen se ottaa. Paananen kulmalipulla. Paananen lähettää sisäpäin kiertävänä tämän kulman. Viljala joutuu siinä hieman nyrkkeilemään oman maalin suulla. Fati lähettää uutta palloa matalana boksiin, siellä se pyörii ja sieltä laitetaan sitten pallo maaliin. Maalintekijänä näyttäisi olevan sitten tällä kertaa Eemeli Honkola. Hän sieltä ruuhkan takaa onnistuu laittamaan pallon verkon perukoille ja jälleen erikoistilanteen jälkihöyryistä Akatemia rokottaa. Honkolalle tulee nyt pallon menetys. Lehtonen pelaa riskirajoilla, mutta ei saa tilannetta katkottua. Nyt on JJK:lle tulossa paikkaa, mutta aivan ei siihen Joel Pasasen askelmerkeille tämä syöttö tule. Suoraan ratkaisua siinä haetaan. Kankaa pää hyvin tilanteessa mukana, torjuu pallon etukulmasta. JJK tulee uudemman kerran. Osso, hyvä jatko Pihlajalle. Pihlaja siirtää viereen. Nyt on paikka kavennus maalille ja kyllä vain! JJK kaventaa lukemat 2-1 ja se on kyllä palkinto hyvästä vaiheesta, mitä vierasjoukkue tässä. Mitä pidemmälle tämä ensimmäinen nelivitonen on mennyt. On kyllä pystynyt esittämään tässä omaispestarini vieraspelissä. Honkola. Mikä on sitten Akatemian vastaus heti tähän kavennusmaaliin? Nyt tullaan aika potentiaalisen oloisesti maali edustalle. Turusta haetaan. Fati keskittää. Korkea pallo. Nyt on Paanasella paikka ladata. Kimmokkeiden kautta pallo menee ohi. Hyvä jatko Honkolalta. Tulee Turuselle. Turunen kääntää maalin edustalle. Fati laukoo, mutta hieno lähitorjunta Ville Viljalalta. Jatketaan Akatemian kulmapotkulla. Akatemia pystyy järkyttämään JJK-puolustusta. 42. peliminuutti täyttyy nyt. Kulmapotku liikkeellä ja sieltä laitetaan pallo maaliin. Oskari Väistö puskee takaisin Akatemian kahden maalin johtoasemaan. Ja aivan tähän ensimmäisen nelivitosen loppuhetkille Akatemia jälleen erikoistilanteesta. Gynes. Vielä tulee kertaalleen Akatemia. Gynes. Onko liian kauan pallon kanssa itse? No päätyy lopulta ihan hyvään ratkaisuun, mutta aavistuksen ohi menee Gynesin ratkaisu. Nyt puolestaan toinen jakso alkaa vierasjoukkojen erikoistilanteella. Lyhyellä pelataan tämä kulma tällä kertaa. Sieltä sitten pallo pomppii jo Kankaan päävartioman maalin. Kopisee JJK-pelaajan lapikkaista toiselle ja tekopaikkaankin päästään. Hieno haasto ja laukaisupaikan sitten blokkaa erinomaisesti Noa Lehtonen. Hyvä yksilösuoritus kuitenkin Roope Salolta. Jusif. Honkola. Honkola vielä boksiin. Gynes hakee pientä chippiä nähdäkseni, mutta Viljala tulee tilanteessa vastaan ja pääsee tyrehdyttämään nämä Gynesin yritykset. Fati ohittaa aika leikiten tämän ensimmäisen linjansa. Te pitkään kuritukseen pallon kanssa ottaa mukaan Paanasen. Paananen laukoo. Nyt tulee JJK hienon syöttökuvion päätteeksi teko paikkaan, mutta laukaus menee kyllä aika railakkaasti ohi. Omaispestarilla mies on viimeksi osunut huhtikuussa. Kahdessa kauden ensimmäisessä kotipelissä ne onnistumiset Turuselle tuli ja täten Turunen sai hyvän,
lähtevä startiin tähän kauteen ja onpa hieno Turusen ulkosyrjä syöttö. Mutta viimeistely Honkovalta karkaa sitten ohi maalista. Mutta tilanteen jälkeen siinä avaava syöttö laitaan. Liukkonen löytyy keskeltä. Liukkonen laukoo kauempaa. Fati puolustaa tämän ensimmäisen tilanteen. Sitten Liukkonen laukoo kauempaa. Kimmokkeiden kautta. Kankaanpää torjunta tehtävissä. Sitten Rintamäkiä rikotaan ja päätyy rajalla siinä. Pre-game-haastattelussa nähty. Gynes pääsee väliin. Gynes. Päätyykö lopulta omaan ratkaisuun? Laukaus lähtee kohti etukulmaa matalana, ei vaikeuksia Viljavalla. Lähellä on Akatemian neljäs maali, Noa Lehtonen. Ja tällä voitolla, mikä on aivan päätös vihellystä vaille valmista, niin Akatemia nousee 25 pisteeseen. Ja on tämän ottelun jälkeen ykkösen sarjataulukon sijalla 3. Akatemia tänään JJK:ta parempi lukemin 3-1, joten verrattuna siihen kauden ensimmäiseen peliin, niin nyt pääsee sitten Akatemia maksamaan potut pottuina.